Välitys urheilusta. Joensuun katajan huippukuntoinen Matti Räsänen säntää sunnuntaina maastojuoksun SM-kilpailuihin Nivalassa mielessään vain yksi asia. 4 kilometrin matkan mestaruus. Pitkän matkan Suomen mestaruus joensuulaisella on ennestään, mutta SM-maastojen lyhyemmältä matkalta haussa on ensimmäinen kulta. Naisten 6 kilometrillä katajan Johanna Lehtinen lähtee matkaan kenties suurimpana suosikkina. Viime vuonna 4 kilometrin kultaa voittanut Jukka Keskisalo sen sijaan leireilee Yhdysvalloissa, eikä osallistu SM-maastoihin. Lisää maastojuoksun ennakkokuulumisia torstain karjalaisessa. Keskiviikon koulupäivä oli monille pohjoiskarjalaisille tavallista aurinkoisempi ja mukavampi. Joensuun keskuskentällä järjestettiin 5.–6. luokkalaisille tarkoitettu HESE-kisa, jossa koulujen väliset joukkueet kilpailivat sukkulaviestissä, pituushypyssä, junnukeihässä ja kierrosviestissä. Parhaaksi osoittautui Niittylähden koulun 6. luokka, joka pääsee mukaan 24. päivä toukokuuta Tampereella järjestettävään valtakunnalliseen loppukilpailuun. No, Janina Turunen Rantakylän koulusta. Tämä on varmaan aika mukava tapa viettää koulupäivää. On. Voittaa matiikan tunnit. Onko täällä tärkeintä menestyminen vai osaanotto? No, osaanotto. Me ollaan hirveästi kannustettu jo noita. No, täällä kilpaillaan 4 lajissa, niin mikä näistä tuntuu mukavimmalta? Siis kaikki. Ne on tosi hyviä lajeja. Jaakko Sivonen, olette tulleet Niittylähden koulusta 2 joukkueen voimin tänne urheilemaan. Niin millainen merkitys tämän kaltaisilla tapahtumilla on innostajana liikkumiseen ja yleisurheiluun? No, kyllähän nämä erittäin mukavia ja hyviä tapahtumia on, että kentällä on hyvä tunnelma ja tässä päästään sellaista joukkuehenkeä tuomaan, joka tietysti tämän päivän lapsille, kun ne on ovat sosiaalisia, päin Suomessakin sosiaalisia lapsia, niin päästään yleisurheilun yksilölajia harrastamaan niin joukkueen puitteissa, niin se tuo kyllä semmoisen elementin siihen lisäksi, jota varmasti tämän päivän nuoriso kaipaa. Ja näkisin sen hyvänä. Koulussa on treenattu ja yhteishenkeä viritelty ja tänne on koko luokka tullut mukaan, nekin jotka ei urheile, niin sillä on niin sanotaanko näin, että urheilua laajempi merkitys, että se tuommoista luokkahenkeä voi parantaa sitten isommassakin mittakaavassa. Niin, sinut tunnetaan yleisurheilumiehenä ja tätä nykyään ennen kaikkea Matti Räsäsen henkilökohtaisena valmentajana, niin varmaan lämmittää mieltä, kun koululaiset innostuu liikunnasta. No kyllä, tämä on erittäin mukavaa, että tänä päivänä puhutaan paljon, että koululaiset on yhä huonommassa kunnossa ja se varmasti pitää kyllä paikkansakin siinä, miten sitä luontainen liikunta kun vähenee, niin eihän sille mitään mahda, että se kunto ei sitten ole ihan samaa, mitä aikaisemmin, kun oli pakkokin liikkua enemmän. Niin tämmöiset tapahtumat on kauhean mukavia, saadaan lapset liikkumaan. Tämän puitteissa voidaan sitten tehdä vähän ylimääräisiä liikuntatuntejakin saada tuonne kouluun ja sillä on varmasti positiivinen vaikutus kyllä ihan joka asiaan. Menestyksenkin perusteella urheilu siellä Pyhäisellä alueella voi edelleen hyvin, Reijola ja Niitty lähti juhliin. No joo, meillähän on siellä Pyhäisellä urheilija tekee hyvää perustyötä ja moni se lapsista on seurassa, että kyllä se vaikutus on suuri siinä, että Pyhäisellä urheilijan juniorityöhän on tunnettua ja laadusta ja siitä, että siellä paljon lapsia liikutetaan. Akseli Haverinen, kesäläinen koulusta. Meneehän se koulupäivä näinkin aika mukavasti vai mitä? Joo, ihan kiva täällä. Vaikka ei voitettaisikaan. Niin, Tomi Karhinen, onko tällä tärkeintä menestyminen vai osanotto? No, kyllä se ihan molemmat on ihan hyvä. Onhan se tietysti aina voitto ihan mukava, mutta ei sitä aina voita. No, täällä kilpaillaan 4 lajissa, niin mikä niistä on kaikista mukavin? No varmaan tuo keihää heitto. Voittako kaikki muutkin lajit luokassa istumisen näin kauniina päivänä? No, kyllä ne varmaan voittaa. Muistutetaan lopuksi, että Suomi pelaa jääkiekon MM-kilpailujen puolivälieränsä Norjaa vastaan huomenna torstaina alkaen kello 17.15. Karjalainen seuraa tapahtumia tuoreeltaan verkossa. Paikan päältä on luvassa kattava paketti perjantain lehti. Nyt oikein mukavaa illanjatkoa.